Päivää ja tervetuloa taas uuteen sisäilmavideoon. Tällä kertaa ollaan jälleen tupaolosuhteissa ja itse asiassa puhutaan sellaisesta aiheesta kuin tupakulttuuri. Eli tuli tuossa mieleen eräs päivä, että tämä on muuten erittäin hieno systeemi, mikä meillä täällä Suomessa on liittyen näihin autiotupiin erityisesti, mutta miksei myös sitten näihin muihinkin Metsähallituksen huoltamiin tupiin. Ja nämä saattaa meille olla jopa vähän turhankin itsestäänselvyyksiä. Ja siitä johtuen otetaan video nyt seuraavaksi tästä aiheesta. Tervetuloa mukaan. Eli meitähän löytyy autiotupaa, vuokratupaa ja varaustupaa ja päivätupaa. Ja lähdetään nyt heti ensimmäisenä vähän siitä terminologiasta liikenteeseen, eli mitä mikäkin näistä tuvista ajaa. Eli autiotupahan on luonnollisesti sellainen tupa, mihin kuka tahansa saa mennä, se on lukitsematon. Vuokra- ja varaustuvat, niin ne onkin sitten lukon takana, mutta mikä niiden keskeinen ero on, rupesin itsekin sitä ihan miettimään ja internetti sanoi siihen, että varaustuvassa varataan petipaikka, vuokratupa taas varataan kokonaan itselleen. Sitten on vielä erikseen vuokrakämpät. Ties sitten, että mikä niiden ero vielä on. Valistakaa minua, jos tiedätte. Ja sitten on vielä nämä päivätuvat, jotka on tarkoitettu lähinnä päiväasumiseen. Ja ne ei ole, niin kuin, että sä lähtökohtaisesti yövyt siellä. Hätätilanteessa toki tämmöinenkin on sallittua. Ja tämä tupien historiahan ainakin Wikipedian mukaan ulottuu aina niin kuin 1700-luvun loppupuolelle. Ja nämä palveli siihen aikaan niin kuin tämmöisten yleisten kulkureittien varrella kulkijoita. Ja tämä on sillain mielenkiintoinen systeemi, että tätä ei juuri muualla maailmassa ole, että niin kuin sä saat mennä lukitsemattomaan taloon ja asua siellä. Poikkeuksena on Ruotsi, Norja ja sitten Iso-Britannia ainakin Wikipedian mukaan. Niistä sitten löytyy myös vastaavaa systeemiä. Suomessahan näitä kämppiä onkin aika paljon. Ja osa niistä on virallisia ja ne on siis Metsähallituksen huoltamia ja osa niistä taas on sitten epävirallisia, eli ne ei ole Metsähallituksen huoltamia. Noista virallisista autiotuvista ja vuokratuvista ja varaustuvista ja päivätuvista, niin parhaiten tietoa löytää mun mielestä retkikartta.fi-sivustolta. Ne on siellä kartalla, sä voit zoomailla sitä aluetta, minne sä suunnittelet reissua ja sitten sä näet, että missä niitä virallisia tupia siellä kartalla on. Ja sitten luontoon.fi-sivustolta löytyy ihan niinku lista tuvista ja ne on niinku alueittain, että ne on tosi helposti hahmotettavissa kyllä. Sitten näistä epävirallisistakin tuvista löytyy tietoa netistä ja itse on niiden niin kuin tiedusteluun käyttänyt semmoista sivustoa kuin patikka.net. Se on ollut mun mielestä hyvä. Sieltä on löytynyt kyllä tietoa unohdetuistakin kämpistä. Sitten voitaisiin ottaa vähän tupaetikettiä puheeksi. Eli heti ensimmäisenä autiotuvillahan on se juttu, että lähtökohtaisesti siellä yövytään yksi tai kaksi yötä, eikä sillain, että suunnitellaan reissu niin, että tuossa on lähin autiotupa tieltä, asunpa siellä viikon. Totta kai, jos tuut sairaaksi tai sanotaan, että ulkona on niin kova pakkanen, että sä et ole ihan varma, että säilyt sä hengissä siellä pihalla esimerkiksi, niin siinä tapauksessa ei tietenkään ihminen voisi sinne pihalle lähteä ja sitten nämä hommat joustaa. Mutta lähtökohtaisesti yksi tai kaksi yötä autiotuvissa.
tässäkin niin kuin monessa muussa asiassa, niin kannattaa muistaa maalaisjärki. Sitten se, joka tulee viimemmäksi sinne tupaan, niin sillä on suurempi oikeus siihen tupaan. Eli jos sanotaan, että sun porukka on siellä tuvassa jo asustanut sen päivän ja sinne tulee uusi porukka, niin sehän on luonnollisesti sitten, että sieltä pitää lähteä. Suurin osa tämän tietää, mutta se ei kaikille ole itsestäänselvyys. Ja no joo, jälleen kerran maalaisjärki tässä käteen, että jos siellä tuvassa on hyvin tilaa, jos sinne tullaan, molemmat porukat tulee saman päivän aikana, molemmat porukat on väsyneitä ja siellä on tilaa, niin sopusia antaa. Tässä mä tiedän, että monet meistä erämiehistä, eräihmisistä, erähenkilöistä, niin me ollaan me halutaan sitä omaa rauhaa, kun me sinne lähdetään, mutta sitten ota teltta ja pysy korvessa, jos haluat olla rauhassa. Siellä tuvalla joutuu aina varautumaan siihen, että on muita, ja sitten täytyy tehdä vähän tilaa sinne, että muutkin mahtuu. Ja muutenkin isommalla seurueella, jos olet liikenteessä, niin sitten ainakin tuolla suosittelevat, että siinä tapauksessa turvaudutaan telttoihin eikä vallata näitä autiotupia, vaikka kyllähän siis joku anterin mukaan autiotupa, niin sinnehän mahtuu vaikka kuinka paljon porukkaa. Että, niin kuin, isojakin tupia on, mutta näin suosittavat, että isommat porukat majoittuu pihalla. No hyvä. Sitten seuraava asiahan on, yleensä kun tuvalle tullaan, niin ensimmäiset toimenpiteet on vedenhaku ja tulien tekeminen. Ja siinä kannattaa muistaa se, että ennen kuin rupeaa tekemään niitä tulia, niin katsoo, että siellä nyt ei ole koko se pesä täynnä tuhkaa, jos edellinen on jättänyt sen tyhjentämättä. Ja sitten taas se, että minne ne tuhkat laitetaan, niin sieltä tuvasta usein löytyy semmoinen metallinen ämpäri, minne ne työnnetään, mutta tässä ei pidä sekoittaa nytten, koska usein myös se, mihin se juomavesi tulee, on metallinen ämpäri. Sinne älkää niitä tuhkia laittako, siinä on seuraavalla tosi paha mieli, kyllä kun sen teette. Ja se muuten kannattaa myös tarkastaa se juomavesiämpäri ennen kuin sitä rupeaa käyttää. Et jos edellinen on jättänyt sen oikein päin, että onko siellä hiiren sontaa tai jotain muuta semmoista, mikä ei sinne kuulu, niin siinä nimittäin saattaa tulla erittäin sairaaksi, jos semmoisesta ämpäristä juo. Ja sitten kun niitä tulia rupeaa värkkäämään, niin siinä on hyvä muistaa se, että silleen pienellä lähtee liikenteeseen. Koska sanotaan vaan, että paloturvallisuus kaikissa muodoissaan kannattaa muistaa ihan niin kuin järki nyt sanookin, että kynttilöitä ei jätetä itsekseen palaamaan ja kaminaa ruvetaan lämmittää silleen rauhakseen, ei täyttä pöhinää suoraan päälle ja ei luonnollisesti mitään liian lähelle kaminaa kuivahtamaan, koska siinä saattaa mökki palaa ja niitä aina välillä tuolla palaa ja aika vähän niitä rakennetaan enää lisää tilalle. Ja se on, ainakin itse kokisin, että jos tulee jossain vaiheessa tuommoinen kioski poltettua tahattomastikin, niin kyllä se on semmoinen, en tiedä kehtaisinko enää ikinä käyttää niitä. Ollaan varovaisia yhdessä, joten ne säilyy sitten meillä mahdollisimman pitkään tuolla olemassa. Tiihen kyllä sellaisiakin henkilöitä, jotka on sitä mieltä, että kaikki autiotuvat pitäisi polttaa, jotta retkeilijät vähenisivät tuolta metsistä, mutta no joo, osa meistä on radikalisoitunut. Sitten, älä varasta yhtään mitään sieltä tuvalta ja toisaalta ei se nyt tarvitse kantaakaan mitään ylimääräistä, että siellä on kyllä niin kuin lähtökohtaisesti kaikki tarvittava ja sinne ei tarvitse jättää mitään eväitä seuraavalle, että kyllä nykypäivän retkeilijä kantaa kaikki omat sapuskat, ja jos se meinaa kuolla nälkää, niin kyllä se varmaan soittaa sitten apua. Että nämä on siinä mielessä muuttunut nämä systeemit aikojen saatossa. Eläkää jättäkö sinne ruokaa sinne tuville.
jos jotain on pakko jättää, niin sitten voi jättää tulitikku, askin ja kynttilän. Ne on niin kuin kulutustavaraa. Ja sitten se, että vaikka näillä tuvilla onkin jätepisteet lähtökohtaisesti, niin kaikki silti mukaan. Tämäkin pitäisi olla itsestäänselvyys, tämä roskaton retkeily, mutta ei se ole. Ottakaa kaikki mukaan, ei ne nyt paljon siellä repussa paina. Ja niin kuin jotenkin luulisi, että kun järjellä sitä miettii, niin kyllähän se täysin käy järkeen se, että ne kannetaan sieltä myös omatoimisesti pois sieltä metsästä ne tavarat, mitä on ollut mukana. Ja sitten älä turmele tupaa tai sen kalustoa. Tämäkin on toivottavasti itsestäänselvyys, ettei tarvi nimikirjaimia paljon kaiverella sinne seiniin tai kalusteisiin tai mitään muita rumia kuvia. Ja jos jotain hajoaa, niin korjaa. Ja jos et osaa korjata, niin sitten ilmoita metsähallitukselle siitä, että oot hajottanut sieltä jotain, niin ne sitten tekee sen päätöksen, että miten akuutti korjaustarve sillä asialla on. No niin, ja sitten tuvasta lähtiessä, niin luonnollisesti tehdään sytykkeet seuraavalle, siivotaan kaikki paikat, kipot, kupit ja ämpärit käännetään nurin niskoon, roskat otetaan mukaan. Sitten tämmöinen juttu, mikä myös, niin kuin, no minun mielestä kaikkien pitäisi tehdä tämä aina, että tupakirja on oma nimi ja se, että minne on seuraavaksi menossa. Ihan jo niin kuin pelkkä suuntakin riittää, koska se on vaan niin kuin yhteiskunnan varojen tuhlaamista, että siellä juoksutetaan pelastushenkilökuntaa metsissä etsimässä sitä yksinäistä henkilöä, joka on päättänyt, että minä en kirjoita, minne on menossa seuraavaksi. Tehkää se, niin me ei jouduta maksamaan veroja siitä, että teitä etsitään. Ja kanna puita tupaan sen verran, kuin mitä olet käyttänyt. Ja ihan yleisesti niin jättää sen mökin parempaan kondikseen kuin mitä se oli tullessa. Sehän on semmoinen hyvä perussääntö kaikkeen. Sitten jos tuvalla oli saunaa siinä, niin myös se sauna siivoten. Eli kaikki pärtö sieltä lattiolta pois ja kuivataan lattiat saunomisen jälkeen. Tyhjennetään pata, ettei se jäädy talvella se pata, se saattaa haleta. Ja eihän sitä, se on hankala sulattaa, jos sitä tulee seuraava henkilö sinne tuvalle ja siellä on pata täysin jäässä, niin sehän pitää tosi pienellä liekillä lähteä sitä purkaa ja niin kuin kaataa vettä sinne sekaan koko ajan, että se siitä sitten sulautuu pikkuhiljaa. Ja kaikki muutkin vesiastiat pitää toki kääntää ympäri, koska talvella ne jäätyy ja kesällä ne limottuu. Suuri osa näistä jutuista on varmasti kaikille meille itsestäänselvyyksiä, mutta näitä on hyvä terottaa ja niin kuin muistetaan ja pidetään mielessä se, että miten ainutlaatuinen juttu tämä on ja myös se, että kun niitä tuolta tuhoutuu tuolta maastosta, niin aika vähän rakennetaan uusia tilalle, joten ne vähenee sitä mukaan, kun niitä tuhotaan. Eli vaalitaan näitä autiotupia, koska ne on tosi hieno juttu. Myöshän meiltä löytyy laavuja sitten ja kotia ja kammeja. Et siinä on kanssa semmoisia vaihtoehtoisia menetelmiä yöpymiseksi. Ja jos haluat antaa vähän niin kuin takaisin järjestelmälle tässä näin, niin suosittelen talkoita. Eli noitahan rempataan aina toisinaan näitä autiotupia talkoon voimin, niin semmoiseen kun osallistuu, niin siinä pääsee vähän niin kuin maksamaan takaisin, jos paljon käyttää autiotupia. Esimerkiksi Jouni Ohtamaahan on nytten huhtikuun alussa menossa tuonne Porttikoskelle. Siellä on talkoot sen Porttikosken autiotuvan luona.
itse sitä kovasti harkitsin, se olisi ollut hieno lähteä sinne vähän antamaan takaisin, niin kuin sanoin, ja tutustumaan sitten uusiin ihmisiin siinä samalla, mutta en uskaltanut ilmoittautua vielä ihan puhtaasti sen takia, että toi polvi on vasta leikattu ja ei voi lähteä testireissuun tommoseen, missä pitäisi saada jotain aikaiseksi. Se olisi tosi nolo homma, jos siellä tulisi jotain komplikaatioita. Joka tapauksessa, ja nyt se taitaa itse asiassa olla, juttelin Joonin kanssa, niin se on varmaan täynnä se Porttikosken talkooporukka. Mutta näitä aina välillä on, niitä kannattaa bongailla, että jos pääsis völjyyn, niin esimerkiksi itse olen semmoisessa Facebook-ryhmässä kuin Lapin vaellukset, niin sieltä hoksasin tämän Jounin ilmoituksen. Ja toki olisi loistavaa, jos joku muukin näitä talkoita vetäisi, eikä pelkästään, että joka kerta Ohtamaa Jouni siellä on talkoita luotsaamassa. Iso kiitos Jounille hänen panoksestaan ja sanotaan tähän loppuun vielä, että se on oma henkilökohtainen suosikki Lapin vaelluskanava, mitä seurailen. Suosittelen kyllä, eli Jouni Ohtamaa, hieno videon tekijä. Mutta nyt tälle erää ei tämä enempää, eli ei muuta kuin palataan taas tulevissa videoissa ja kiitoksia katsomisesta. Adios.